kello 7:15 tultiin Bonen kanssa aamujumpalla, koska meillä ei ole mitään muuta kommenttia. Mä vein sen verran koko eniä tuossa aamulla, että sen ruvun tappanut joku pienen eläimen. Että... Mutta katot, 150. Kevyttä. Kevyttä tähän aikaan aamusta. Viimeksi en ole nälkäisin varmaan vuosi sitten. Me ollaan meidän officella nyt tänään ja me tehdään tämmönen nopea fiiliskierros. Bonen tuli hyvä spontaan idea. Me tiedetään mitä mieltä meidän asiakkaat on meistä ja meidän videoista, mutta me ei tiedetä, että mitä meidän tulevaisuuden asiakkaat, eli nykynuoriso ajattelee meidän videoista. Me lähdetään tällä akatemialla kiertelemään ja vähän ottaa siitä selvää. Mitä me kysytään? Käydään läpi äkkiä, että sanotaan niille, että mitä te tykkäätte Hörmeniästä. Kerro kevään paras muista Hörmeniästä. Mennään tätä nyt vähän aikaa. Joona Takkula, mitä mieltä Hörmeniä? Hei, mä menin ihan paniikkiin tämmöisestä. Mitä nyt tapahtuu? No mielipide on se, että jätkät tekee kyllä semmoista kontenttia, että ei varmaan tältä Suomen maata toista vastaavaa löydy. Ja kyllä mä sanoisin, että nämä jatkuvat niinku kuljailuvideot, niin ne on nostattanut mieltä kyllä erittäin paljon tässä viikkojen aikana. Sasha Baron, onko paha tilanne? Ei kyllä kerkeä. Tosi semmoinen positiivinen ja energinen fiilis tuosta. Kyllä nämä viikon kuljailut on semmoinen, niin kuin, mitä odottaa oikeastaan joka viikko, että se on aina. Siitä kuulitte. Toimii. Eteenpäin, kiitoksia. Kovaa sisältöä. Olette päässeet tekemään hienokas firmoille vähän settiä, mutta kyllä parhaat muistit tulee tuolta alkukevästä. Oltiin Crazy Townilla ja pinnistä pelaatiin aika ahkerasti, niin eihän ne muuten pärjää. Ja nyt tuo leikataan pois, tuo epipaikka. Eteenpäin. Täällä on Karoliina. Siis mä muistan ikuisesti, kun laitettu sen video, mistä että olette menossa avantoa ja menossa uivaa, niin se oli mun mielestä ihan paras muista niin tältä keväältä, mitä Hörmedia sanoi aikaisemmin. Noniin, puheenjohtaja! Täältä löytyykin Tempun puheenjohtaja Juuso Vainula. No Hörmedia on ihan mahtava. Pidu hyvä energia. Noniin. Saat 50 kohta. Noniin. Yes, kiitos. Vieläkö täällä on? Käy vaikka. Tullu. Noniin, täällä seuraava uhri. Litmanen, tervetuloa. Mitä mieltä Höyrymediasta? No, Höyrymediassa niinku parasta on ihan ehdottomasti se asenne, millä jätkä duunaa hommia. Ja just tämmönen niinku todella spontaani tapaaminen, niin kyllähän nyt aina haluaa olla mukana videolla. Ambus, veitos. No siis Höyrymediahan on aika innostava firma, että kaikin puolin mun mielestä tekee ammattimaisia videoita. Ja kyllä semmonen esimerkillinen. No, Höyrymedia on ainakin tuonut itsensä esille. Selkeästi siellä höyrytään koko ajan, että menoa tuntuu olevan. Noniin, se oli siinä.